Mennään korttiin. Pidä ohjaa sitä tähän Ollille, jos näyttää oikea suunta sitten. Sitten kanssa ehkä alkaa vähän huitoja. Asuuko Heikka sulle kovaa? Ei osu. Ai! Nyt tulee aina mennä vaan. Ei aukee. Ohi meni. Ohi. No niin, nyt on sun lähemmäs. Hyvä. Se on trollface pinjata, se ei aukee. Se on ihan kohdillaan. Lyö sitä. Tässä on tommonen, mikä naurattaa. Noniin. Miksi? Noniin. Hyvin saa kyytiin. Tuohon kun sais maton, niin pystyis tampaamaan. Ei tää mikään helppo pidä olla, hei. Pitää vähän töitä nähdä. Jos mä lyön kovan, ettei lennä pikkukella. Kurista Ei. sitä. Noniin. Oi. Noniin. Noniin. Nyt rupee tapahtumaan. Hyvä. Oi. Lisää. Vielä. Joo. Anna mennä. Noniin. Nyt tapahtuu. Nyt rupee kevenee lasti. Vieläkö? Vielä on tavaraa. Mikä siinä? Onko vielä? Aika tyhjä on. Eikä se ollut siinä. Vähän.